Eiköhän aloiteta kertauksella ennen kuin aloitetaan. Elements of harmony. See Mare and the Moon? But that's just an old pony's tale. She will bring about nighttime eternal. It's imperative that the princess is told right away. I knew she would want to take immediate action. My dear Twilight, there is more to a young pony's life than studying. Make some friends! All the ponies in this town are crazy! I hope the princess was right. She's gone! Oh no, Nightmare Moon. Jakso alkaa sillä, että Nightmare Moon häipyy juhlista. Ja kaikki muut ponit tietävät, että Twilight tiesi hänen tulostansa etukäteen. And how did you know about Nightmare Moon, huh? Are you a spy? Simmer down, Sally. She ain't no spy. But she sure knows what's going on. Don't you, Twilight? Ja Twilight päättelee, että harmonia-elementillä he voisivat pysäyttää Nightmare Moonin. There are 6 elements of harmony, but only 5 are known. Kindness, laughter, generosity, honesty, and loyalty. The 6th is a complete mystery. Twilight saa selville elementtien sijaintipaikan ja haluaa mennä yksin hakemaan ne, mutta kaikki muut haluavat tulla mukaan. But I'd really rather do this on my own. No can do, Sugar Cube. We sure ain't letting any friend of ours go into that creepy place alone. Lopulta kaikki lähtevät etsimään niitä. Samaan aikaan kun Nightmare Moon yrittää estää... Hetkinen, kirjoitusvirhe. Aloitetaan vasta. Samaan kun Nightmare Moon yrittää tappaa heidät. Ja tosin kun muut lasten sarja, tää sarja ei vittuille sonkaan. Jos joku pääpahis haluaa estää, niin se oikeesti yrittää tappaa ne. Applejack kuitenkin saa Twilightin kiinni ennen kuin hän tippuu, ja esittää hänelle oudon pyynnön. Let go. Are you crazy? No, I ain't. I promise you'll be safe. That's not true! Now listen here. What I'm saying to you is the honest truth. Let go, and you'll be safe. Okei, ei se oikeesti kuole. Rainbow Dash ja Fluttershy saa sen kiinni, sitten sen jälkeen tytöt jatkavat matkaansa. Kunnes taas Nightmare Moon yrittää estää. Taas tuo kirjoitusvirhe, pitää näkää muuttaa. Tappaa ne jälleen. Fluttershy kuitenkin aavistaa, ettei kaikki ole aivan kohdallaan. Fluttershy näyttää kaikille, että hirvi oli äkäinen, koska sillä oli vain tikku tassussaan kiinni. Hei, eikö se nopea koirakin äkäinen mulle siitä syystä? Mäpäs käyn kattoo. Se ei johtunut siitä. Oh, you poor little baby. Little? Now this might hurt for just a second. Okei, ei se taaskaan kuole. Vaan hirviö ystävystyy Fluttershyn kanssa ja he pääsevät läpi. Ja tämän jälkeen tulee meidän sarjamme ensimmäinen laulu, jossa tytöt pelästyvät metsässä pelottavan näköisiä puita. Ja sitten Pinkie Pie alkaa vain laulaa, miten niitä ei kannata pelätä. Pinkie, what are you doing? Run! Oh, girls, don't you see? When I was a little filly and the sun was going down. Tell me she's not. The darkness and the shadows, they would always make me frown. I'll giggle at the ghostly, guffaw at the grossly, crack up at the creepy, whoop it up with the weepy, chortle at the kooky, snortle at the spooky. Tell that victim scary face to take a hike and leave you alone. And if he thinks he can scare you, then he's got another thing coming. And the very idea of such a thing just makes you wanna. Ja mehän kaikki tiedetään, mikä tässä biisissä on sanomana. Se sanomana on, älä kiipeä pyykipesukoneeseen. Tää, vai onko se vaan minne? Tää biisi on kyllä ihan hyvä ja ihan kivaa kuunneltavaa. Mutta päihittääkö se Flutter Bluesia? She's an evil enchantress and she does evil dances.
And if you look deep in her eyes, she will put you in trances. Then what will she do? She'll mix up an evil brew. Then she'll gobble you up in a big tasty stew. So, watch out. Rauhaa. Tuon laulun jälkeen he päätyvät joen varrelle, jossa he tapaavat metroseksuaalilohikärmeen, joka on kadottanut hänen mahtavat viiksensä. No, I was just sitting here, minding my own business, when this tacky little cloud of purple smoke just whisked past me and tore half of my beloved mustache clean off. Mutta Rarityllä näyttää olevan apu siihen. I simply cannot let such a crime against fabulosity go uncorrected. Ow! What did you do that for? Rarity, what are you... Paljastuukin, että Rarity vaan leikkasi häntä se irti, jotta hän voisi antaa sen metroseksuaalilohikärmelle, että hän saisi viiksensä takaisin. Ja lohikärme on niin kiitollinen, että päästään heidät joen yli. Tytöt näkevät linnan ja lähtevät juoksemaan sitä kohti, mutta huomaavat, että silta on poikki ja lähettävät Rainbow Dashin toiselle puolelle korjaamaan silta. Sitten Nightmare Moon, naamioituneena Shadow Boltiksi, yrittää houkutella Rainbow Dashin pois ystäviensä luota ja tulemaan hänen mukaansa. Mutta Rainbow Dash on niin uskollinen ystävälle, ettei viitti jättää heitä. Sign me up! Just let me tie this bridge real quick, and then we have a deal. No! It's them or us. Rainbow! What's taking so long? Oh no. Rainbow! Don't listen to them! Well, you. Thank you for the offer, I mean. But I'm afraid I have to say no. Lopultakin he pääsevät palaksi ja löytävät harmonia-elementin, mutta kuudennetta elementtiä ei kuitenkaan löydy mistään. Mutta Twilight Sparklella on teoria. Where's the sixth? The book said, when the five are present, a spark will cause the sixth element to be revealed. What in the hay is that supposed to mean? I'm not sure, but I have an idea. Stand back. I don't know what will happen. Come on now, y'all. She needs to concentrate. Kun kaikki muut ovat häipyneet, sitten Twilight, Nightmare Moon tulee, vie elementit ja Twilightin mukanansa. Where are you? Look! Come on! Vastapäisessä linnassa Twilight haastaa Nightmare Moonin tappeluun. You're kidding. You're kidding, right? No ei vieläkään oikeesti. Se vaan teleporttaa harmonia-elementtien luokse ja yrittää saada niitä käynnistymään. One spark. Come on, come on! But where's the sixth element? Kun Twilight luulee, että kaikki on jo menetetty, ja hän kuulee ystävänsä, niin hänellä välähtää päässä. You think you can destroy the elements of harmony just like that? Well, you're wrong, because the spirits of the elements of harmony are right here! What? Applejack, who reassured me when I was in doubt, represents the spirit of honesty. Fluttershy, who tamed the Manticore with her compassion, represents the spirit of kindness. Pinkie Pie, who banished fear by giggling in the face of danger, represents the spirit of laughter. Rarity, who calmed a sorrowful serpent with a meaningful gift, represents the spirit of generosity. And Rainbow Dash, who could not abandon her friends for her own heart's desire, represents the spirit of loyalty. The spirits of these five ponies got us through every challenge you threw at us. You still don't have the sixth element. The spark didn't work. But it did. A different kind of spark.
The spark ignited inside me when I realized that you all are my friends. It creates the sixth element, the element of magic. Taste the rainbow, motherfucker! No ei se vieläkään lopu, mutta me ollaan lähellä. Joten he lopulta löysivät harmonia-elementit ja päihtyivät Nightmare Moonin. Mutta paikalle ilmestyy vielä kuitenkin yksi henkilö. But I reckon we really do represent the elements of friendship. Indeed you do. Princess Celestia! Twilight Sparkle, my faithful student. I saw the signs of Nightmare Moon's return, and I knew it was you who had the magic inside to defeat her. Now if only another will as well. Princess Luna. It has been 1,000 years since I have seen you like this. Time to put our differences behind us. We were meant to rule together, little sister. Sister? Will you accept my friendship? I'm so sorry. I missed you so much, big sister. Se oli siis vaan väärin ymmärretty tämän koko ajan. Hei, eilen oikeastaan tuli uusi jakso My Little Ponysta, ja siinä oli Luna ensimmäistä kertaa sitten tämän jakson. Katsotaanpa, miten kiltti se oikein on siinä jaksossa. Citizens of Ponyville! We have graced your tiny village with our presence so that you might behold the real princess of the night! Voi herra. 'Tis a lie! Thy backside is whole and ungobbled, thou ungrateful whelp! Not enough fun for you? What say you to this? Saiko se äsken tuohon hengiltä? Princess, remember! Watch the screaming! No, Twilight Sparkle. We must use the traditional Royal Canterlot voice. Citizens of Ponyville, who were wise to bring this candy to me. I am pleased with your offering, so pleased that I may just eat it instead of eating you! Sitten tuon jälkeen he menevät takaisin kaupunkiin juhlimaan. Mutta Twilightilla ei ole kaikki hyvin. Why so glum, my faithful student? Are you not happy that your quest is complete and you can return to your studies in Canterlot? That's just it. Just when I learn how wonderful it is to have friends, I have to leave them. Spike, take a note, please. I, Princess Celestia, hereby decree that the unicorn Twilight Sparkle shall take on a new mission for Equestria. She must continue to study the magic of friendship. She must report to me her findings from her new home in Ponyville. Thank you, Princess Celestia. I'll study harder than ever before. Isn't this exciting? Are you excited? Because I'm excited. I've never been so excited. Well, except for the time that went, but I mean real. Ja nytten se loppui oikeasti. No, siihen päättyi meidän My Little Pony Friendship is Magic -arvostelu. Ja kuten mä aikaisemmin sanonut, te ette voi arvostella sitä oikein ennen kuin olette nähnyt sitä ihan omiin silmin. Ja voitte kyllä ehdottaa kommenteissa, mitä haluatte, että arvostelen seuraavaksi. Videopeliä, elokuvaa, ihan mitä tahansa. Ja siihen saakka,
Kuten aina, nyt se oli stop.